Ja näiden neitosten kanssa syntyy luottamuspula. Sut eik suotta kutsua, se vaan tuottaa sun luo. Nopee elämä naiset mun päähän muokannut kuvan, josta sä poikkeet täysin, sit on kuolannut sua. Mä digaan sun vägää, ditsaa mun jäävää. Edes mä en saa pilattua tätä. Jos jotain luvataan se pitää, ja jos ei pystytä niin sit ei luvata edes mitään. Se ei oo koskaan et mä koitan, vaan jos sä tarvit jotain niin mä hoidan. Täytyy pikemminkin vaan pyytää kun kysyy. Anna mun olla syypää hymyyn. Voisinks mä olla se sulle, se tunne? Anna mun olla syypää sun hymyyn. Mulla on kaikki mitä sä tarvitset, mä näytän hyvältä sua varten. Anna mun olla syypää sun hymyyn. Voisinks mä olla se sulle? Voisinks mä olla se sulle? Mun ajatusmaailmaa voi olla vaikeeta tajuu. Näin bimboille jo haju mitä naiselta haluu. Ysäril Nate Dogg neuvo älä tee horosta vaimo haluu. Jotain makeet en voi tarpeeksi korostaa aitoa.